Aivan mainiota viikon loppua vaan teille kaikille katsojille, ja nyt on jälleen kerran luvassa tämmöinen vähän kevyempi aihe käsiteltävänä, nimittäin Manner-Euroopan läntisin valtio nimeltään Portugali, tarkemmin sanottuna Portugalin tasavalta, ja sehän on monille pelkästään suomalaisille tuttu matkailukohde jo usean vuosikymmenen ajalta. Tiedetään, että muun muassa Marsalkka Mannerheim kävi Portugalissa lepolomalla toisen maailmansodan jälkeen, kun sen ajan aikaisessa Euroopassa oli hyvin vähän valtioita, joissa pystyi edes käymään lepolomilla levollisin mielin todellakin, kun Portugali oli pysynyt toisessa maailmansodassa puolueettomana saarekkeena, niin sittenhän sinne Mannerheim meni lomailemaan ja sai muun muassa tältä mieheltä Portugalin tuolloiselta pääministeriltä Antonio de José Salazarilta oikein lämpimän vastaanoton. Ja no, tämä mies on muutenkin tässä videossa paljonkin esillä, mutta mennään siihen ihan kohta. Mutta kuten hyvin monet tietää, sen lisäksi, että Portugali näyttää tältä kartalta katsottuna, niin Portugalin lippu näyttää sitten täältä, punavihreältä, jollainen se on ollut hieman yli 100 vuotta, otettu käyttöön virallisesti kesäkuun loppupuolella 1911. Ja sitten lippu, jossa lukee, että lippun vihreä väri kuvaa toivoa ja punainen vallankumousta, koska tuolloin hieman ennen tämän lipun käyttöönottoa niin toteutettiin Portugalissa vuonna 1910 tämmöinen suuri tasavaltalainen vallankumous, ja perustettiin silloin tasavalta, jollainen Portugali on siitä eteenpäin ollut jo yli 100 vuotta. Mutta ja niille, jotka ei vielä tiedäkään, vaikka ehkä tietävätkin, että Portugali on yksi, vaikka se on hyvin pieni maa ollut pinta-alaltaan aina, niin se on vaikuttanut hyvin moneen asiaan maailman historiassa, aivan ennen kaikkea Euroopan mantereen ulkopuolella, ei niinkään Euroopan mantereella itsessään. Ja kuten hyvin tiedetään, niin sitten tässäkin sanotaan, että 1400-1500-luvuilla Portugali oli tärkeä taloudellinen, poliittinen ja kulttuurinen keskus, ja sen imperiumi ulottui Brasiliasta Malakan niemimaalle. Tuolla Malakan niemimaalla on käynyt, se on tuolla Malesiassa. Malesiassa on käynyt, ja siellä vähän sen näköisiä rakennuksia näkyykin, että ne olisi voinut hyvin ollakin vaikka portugalilaisten rakentamia. Mutta joo, kuten ja sitten pelkästään portugalin kieltä puhuu noin vähän yli 200 miljoonaa ihmistä maailmassa. Selkeä enemmistö heistä tietenkin tässä Brasilian jättiläisvaltiossa Etelä-Amerikan mantereella. Mutta, varsinkin tuohon aikaan 1400-1500-luvuilla, kun Portugali oli hyvin tärkeä monen asian keskus tuon ajan maailmassa ja pitkään sen jälkeenkin monella tapaa, tai no, on sitä tietyissä mielessä monin paikoin tänäkin päivänä, niin vuoteen 1910 asti, aina vuodesta 1139 alkaen, niin, eli siis hyvin pitkän aikaa. Nyt, no, se nyt ei ole en nyt lähde tässä vaiheessa tarkkoja lukemia tässä vaiheessa miettimään, mutta kuten huomataan, niin Portugalin viimeinen tämmöinen tasavaltalainen lippu oli siis tämmöinen sinivalkoinen, ja se otettiin käyttöön vuonna 1830, eli se on sitten, no, jos tuossa oli jo 80 vuotta oli käytössä tuo oli aika helppo laskea. Mutta sitten kun se tiedetään, että sitten 1910 tapahtui tämä tasavaltalainen vallankumous, tämä viimeinen Portugalin kuningas Manuel II syrjäytettiin vallasta, ja hän sitten, kun katsotaan vähän hänen Wikipedia-artikkeliin, hän sitten kuoli maanpaossa Isossa Britanniassa vuonna 1932. Joo, eli toisin sanoen tämä herra, tämä samana vuonna, kun tämä Salazar nousi
Portugalin pääministeriksi ja oli siellä yli 30 vuotta, melkein jopa 40. Ja sitten tämä Manuel II poistettiin vallasta tässä kuuluisessa tasavaltalaisessa vallankumouksessa, jossa oli hyvin monenlaista hurjaa menoa ja myöskin monenlaista vahvaa symboliikkaa. Mutta ja kun sitten juuri tiedetään, että nykyään ja yli 100 vuotta Portugalin lippu on ollut punavihreä, niin mitäs jos sitten Portugalin lippu olisi pysynyt vuoden 1910 jälkeenkin sinivalkoisena ja voisi olla sitten jopa tänä päivänä 2022, että se että kun että siis no, toisin sanoen, että voisi ajatella myöskin, että sen lisäksi, että Portugalin lippu olisi edelleen sinivalkoinen, niin Portugali voisi olla edelleen kuningaskunta, jollainen se oli ollut 1100-luvun puolenvälin tienoilta lähtien. Eli toisin sanoen tämä viimeinen, ihan oikeasti toteutunut historian mukaan viimeksi Portugalin kuninkaaksi jäänyt Manuel II ei oiskaan jäänyt Portugalin viimeksi kuninkaaksi, vaan että hän olisi sitten jatkanut sitten Portugalin kuninkaana pitkälle 1910-luvulle asti. Ja jos otetaan ihan suomenkielinen, ehkä helpommin löytyy materiaalia, niin huomataan, että jos oikein katsotaan, niin tällä, tai niin kuin tässä suomenkielisessä lukee Emmanuel toinen. No, sillä ei ole suurta valtavaa merkitystä, mutta kumminkin, että tämä kyseinen mies niin olisi sitten pysynyt valtaistuimella vuoden 1910 jälkeenkin. Tähän olisi voinut sanoa jälkikasvua niin kuin kuninkaallisten, varsinkin kuninkaitten ja kuningattarien, jos kuningatar on hallitsijana, niin oletetaan hankkivan lapsia, niin sitten kun tietenkin tämä Manuel II kuuluu tähän kuuluisaan Bragansan hallitsijasukuun Portugalissa, mutta tietenkin Bragansaan kuuluvia henkilöitä edelleen asuu Portugalissa, mutta ei heillä tietenkään mitään poliittista valtaa ole, ehkä hieman sellaista historiaalis-symbolista enemmänkin. Niin sitten jos ajatellaan, että Bragansan hallitsijasuku olisi pysynyt, tai olisi jopa edelleen Portugalissa vallan vahvassa kahvassa, niin minkälainen olisi ollut Portugalin historia, niin tällaisessa vaihtoehtoisessa historiassa edellisen vuosisadan vuosina käytännössä. Ja ennen kaikkea, että olisiko tälle Antonio de Oliveira Salazarille tullut missään vaiheessa niin mahdollista nousta valtaan. Kun vaikka tästä kaverista ottanut selvää, niin hän oli, kun hän tässäkin sanotaan, että hän ei ollut varsinaisesti ollut todellakaan mikään demokraatti, mutta hän oli sen sijaan niin vahvasti tämmöinen vähän niin kuin suhkot vahvasti katolilaishenkinen monarkisti, että hän olisi nähnyt mieluisasti Portugalin edelleen pysyneen kuningaskuntana, kun hän tietenkin syntyi kuningaskunnan vielä olemassa ollessa ja kävi jo koulua pikkupoikana silloin, kun vielä Portugalissa oli kuningas. Ja no, jos lähdetään ajattelemaan sitä, että kun puhutaan tästä Salazarista vieläpä tarkemmin, niin tässä mainitaan tämä Salazarin valtaan nousu, niin tässä sanotaan, että Salazarin nousu diktaattoriksi alkoi armeijan suorittamasta vallankaappauksesta vuonna 1926. Vallankaappauksen jälkeen Portugalin taloustilanne alkoi heiketä huomattavasti ja armeija pyysi Salazaria vastaamaan talouspolitiikasta. Salazar vaati itselleen täydellistä vapautta uudistusten toteuttamiseen, mihin ei suostuttu, ja hän palasi takaisin yliopistotehtäviin.
kaksi vuotta myöhemmin presidentiksi valittu kenraali Oscar Carmona, hän on tämän näköinen, nosti Salazarin valtiovarainministeriksi. Ministerinä hän leikkasi julkisia menoja ja uudisti verotusta ja onnistui näin vuodessa tasapainottamaan Portugalin valtion budjetin ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1910. Salazarin asema vahvistui ja hänestä tuli pääministeri vuodesta 1932, minkä jälkeen aloitettiin perustuslain muokkaaminen. Ja siitä eteenpäin asettiin voimaan tämmöinen Estado Novo-niminen hallintojärjestelmä. Ja siihenkin mennään ihan hetkisen kuluttua tarkemmin vielä, että, mutta jos ajatellaan, että muistetaan siis, kuten äsken sanoin, niin tämä Salazar, niin kuin hän kutsuttiin valtaan valtiovarainministeristä pääministeriksi, jollainen on edelleen Portugalissa hyvin vahva virka, että Portugalissa presidentillä ei ole hirveästi käytännön valtaa, enemmänkin symbolista, pelkästään jo varsinkin johonkin Ranskan presidenttiin verrattuna. Niin, ja että ajatellaan, että ihan riippumatta kuka on sitten ollut vähän kuin Portugalin sinivalkoisen kautta kuninkaallisen Portugalin kuninkaana, nimenomaan kuninkaana, ei sillä välttämättä ainakaan ihan tuosta vaan oltaisi kuningatarta nostettu valtaistuimelle. En tiedä, mutta tarkemmin en osaa kauheasti spekuloida tuollaisilla, mutta jos kuvitellaan, että Salazar oli tuonut esille vahvaa, oli nostanut, luonut itselleen vahvaa nimiä nimenomaan yliopistopiireissä, ja kuten tässäkin muuten sanotaan, että kirkollisen uran sijasta Salazar aloitti vuoden 1910 oikeus- ja taloustieteen opinnot Coimbran yliopistossa. No, minusta tarkalleen, missä Coimbra sijaitsee, mutta se ei nyt ole oleellista. Samana vuonna Portugali julistettiin tasavallaksi. Salazar jatkoi yliopistossa opetustehtävissä ja toimi samalla katolisen älymystön muodostamassa liikkeessä. Hän arvosteli tasavaltaa voimakkaasti pitäen sitä epävakaana ja korruptoituneena. Salazar valittiin Portugalin parlamenttiin vuodesta 1921 sitoutumattoman liikkeen edustajana. Niistä, kuten sanotaan, että hän arvosteli tasavaltaa voimakkaasti pitäen sitä epävakaana ja korruptoituneena. Että jos tuohon aikaan, kun hän olisi siellä yliopistossa opiskellut Coimbrassa oikeus- ja taloustieteitä, niin jos siihen aikaan olisi kuningas Manuel toinen pysynyt valtaistuimella Portugalin maassa, niin no ainakin no, ei mitään tasavaltausta on hirveästi arvostella, kun sitä ei olisi Portugalissa ollut tuossa vaiheessa sittenkään. Ja nimenomaan muistetaan se, että Salazarin nousu diktaattoriksi erosi melkein kuin yö ja päivä tämän Portugalin ainoa rajanaapuri Espanjan pitkäaikaisen diktaattori Francisco Francon tapauksesta, koska Espanjassa Franco nousi valtaan Espanjan diktaattorina sisällissodan kautta. Eli toisin sanoen Francoa ei todellakaan kutsuttu virkaan, mutta sitten Salazar kutsuttiin, että ihan varmasti olisi voinut, että jos tässä vaihtoehtoisessa Portugalissa 1910-luvun vähän niin kuin puolella Salazar olisi nostanut itselleen hyvin vahvaa nimeä, niin sitten tässä Portugalin kuningaskunnassa, niin sitten ihan hyvin mahdollista, että Salazar olisi voinut sitten nousta pääministeriksi sitten ja voinut olla, no tiedätte, että hän oli ihan oikeasti vuosina 1932-1968, johon väliin mahtui hyvin monenlaisia mullistuksia, ennen kaikkea Euroopan mantereella, niin sitten ihan hyvin olisi voinut kuvitella, että kun aiemmin jo sanoin, että Salazar oli tämmöinen vahvan monarkisti henkinen tyyppi,
hänellä se olisi sopinut erittäin hyvin, että hän olisi sitten ollut pääministerinä ja kuningas olisi sitten ollut tehnyt hänen kuninkaan hommia ja ei olisi tarvinnut järjestää mitään nimenomaan mitä presidentinvaaleja, koska vaikka Portugali olikin tuommoinen, ei nyt kauhean, mitä sanotaan, kammottava diktatuuri johonkin, varsinkin johonkin Neuvostoliittoon tai Nazi-Saksaan verrattuna, niin siellä kumminkin sille järjestettiin tällaisia presidentinvaaleja ja parlamenttivaalejakin, mutta ne ei ollut todellakaan mitään nykymuotoisen länsimaalaisen demokratian mutta mukaisia ollenkaan, niin sitten nämä tässäkin olevat kolme henkilöä, Oscar Carmona, Francisco Craveiro López ja Americo Thomas, niin oli kaikki oli hyvin korkea-arvoisia upseereita ja Carmona varsinkin oli kenraali. Hän oli sitten pelkästään nämä kolme miestä olisivat olleet ihan ehkä tavallisia korkea-arvoisia upseereita Portugalin armeijassa. Ja sitten kun muistetaan pelkästään, no ei meidän tarvitse etsiä mitään vertailukohtia ihan todellisesta historiasta kovinkaan kaukaa, siis Suomesta katsottuna, kun meidän länsinaapuri Ruotsissa oli muuan Tage Erlander, minkä mä aiemminkin vähän sitten mainitsinkin tällä mun kanavalla, niin hän oli hyvin pitkän aikaa Ruotsissa pääministerinä ja Salazar olisi sitten ollut kanssa nimenomaan Portugalin kuningaskunnassa pitkäaikainen pääministeri, niin kuin Erlander oli Ruotsin kuningaskunnassa pitkäaikainen pääministeri. Ja sitten vähän mielenkiintoista ajatella, että kun varsinkin, mitä mä olen historiasta ymmärtänyt, kun täällä mainitaan tästä Estado Novon lopusta, että Salazar sai infarktin syyskuussa 1968, mutta hän oli sitten elämänsä viimeiset 2 vuotta hyvin sekavassa tilanteessa, kun hän vieläpä kuvitteli edelleen olevansa pääministeri. Ja täällä sanotaankin, että Salazarille ei uskallettu kertoa Kai Taanon tulleen hänen tilalleen hoitohenkilökunnan pelätessä mahdollisen shokin tappavan hänet. Niistä häntä vähän niin kuin, hyvin, on ehkä hyvin ymmärrettävissä syistä, niin hänelle valehdeltiin päin naamaa, että hän on muka edelleen Portugalin pääministeri, jolloin hän on ollut jo melkein 40 vuotta. En sitten tiedä, ehkä sitten olisi voinut kuvitella kuulta Salazarista. Tiedetään myöskin se, että monet väittää tänäkin päivänä, ennen kaikkea Portugalissa, että hänellä vähän niin kuin meni vähän niin kuin menestys päähän ja hän vähän niin kuin takertui valtaa niin paljon, että hän ei ymmärtänyt päästä irti. Ja mä muistan joskus lukeneeni hänen lausunnon, joka meni tyyliin tai näin päin, että en ole löytänyt ketään toista, joka voisi tätä työtä tehdä kuin minä. Tai jotain tähän tyyppiin, mutta se henki oli vähän se, että hän piti varsinkin elämänsä loppupuolella itseään niin korvaamattomana, ettei hän uskaltanut pääministerin vallasta luopua. Ja sitten kun hän joutui sitten 68, niin petiin tuon infraktin takia, joka siis johtui vieläpä siitä, että hän oli ollut jossakin uimarannalla, vähän niin kuin kesämatkalla, ja siellä kaatunut tuolilta ja lyönyt päänsä. Ja siinä kaikki. Ettei todellakaan ollut kyse mistään salamurhasta tai mistään sellaisesta. Että sitten hän oli sitten elämässä 2 vuotta niin aika heikossa hapessa ja sänkypotilaana, mutta kun sitten hänelle ei uskallettu kertoa, että tämä Marcelo Caetano on nyt hänen tilallaan pääministerinä Portugalissa, niin ei. Juu, ei uskallettu kertoa hänelle. Mutta sitten niin on hyvin vaikea sanoa, että miten hän sitten on tämän miehen elämä sitten edellyt nimenomaan pääministerinä. Niin tässä niin kuin
monarkistisessa Portugalissa, joka olisi hänelle valtiollisena rakenteena sopinut erittäin, erittäin mainiosti. Vaikea lähteä sanomaan, mutta kun tietää hänen ihailunsa ja mieltymyksensä monarkiaan instituutiona ja vahva tasavaltalaisuuden kritiikkiinsä, niin kyllähän varmasti olisi ollut kyllä hyvin varmasti ainakin pitkäaikainen pääministeri, kun vieläpä muista se, että yksi syy, miksi hän pysymään niin pitkällä pääministerinä oli se, että hän piti Portugalin erillään toisesta maailmansodasta, mikä oli todella, todella iso asia. Ja sillä tavalla hän sai myöskin kansan suosion, ja joka oli varmasti ihan aitoa kansan suosiota, että mitä mä olen ottanut asioista selvää, että salasarja, tai tämmöinen salasarjan kova, hyvin kovaääninen arvostelu ei ollut kauhean yleistä julkisessa elämässä. No, toki siellä vaikutti siihen, että siellä annettiin vähän selkään kritisoijille ja niitä karkotettiin näihin Portugalin tuolloisiin siirtomaihin Afrikassa, mutta lisäksi se, että toisaalta ehkä sitä julkista kritiikkiä ei sen takia tullut niin paljon, koska hän oli vaan niin mahdottoman suosittu mies, ja oli, kun hän oli vieläpä ammattikoulutukseltaan poliittisen taloustieteen professori, niin sitten, ja oli nostanut heti pääministeriyteensä alkuvaiheessa, tai oikeastaan no, tietenkin ennen sitä, siis korjaan, niin Portugalin valtion talouden oikein hyvään kondikseen, niin sitten ehkä sitten tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa, jossa Portugali olisi ihan sinivalkoinen kautta monarkistinen valtio, niin sitten ihan hyvin mahdollista, että salasaara olisi toiminut samanlaisin tavoin ennen kaikkea näissä talousasioissa, ekana valtiovarainministerin ja sitten myöskin pääministerinäkin, niin ihan varmasti hän voi olla hyvin pitkäaikainen pääministeri Portugalin kuningaskunnassa 1900-luvun puolivälissä. Joo. Ja lisäksi kun mainitsin myöskin tämän hänen, että hän pystyi pitämään niin Portugalin erillään toisesta maailmansodasta ja onnistui käymään suhkot hyvin kauppaa sekä akselivaltojen että liittoutuneiden kanssa. Niin sen lisäksi, kun hän nimenomaan oli taustaltaan poliittisen taloustieteen professori, eikä todellakaan mikään upseerismies, niin senkin takia tästä salasarjaa ei pidetty samalla tavoin tai läheskään samalla tavoin epäilyttävänä kuin hänen espanjalaista kollegaansa, nimenomaan siis diktaattorikollegaansa Francisco Francoa toisessa osassa Iberian niemimaata. Et senkin takia se, että tuollaisella hyvinkin tavalla ehkä saman, nimenomaan tuollaisella hyvinkin suurella teolla hän olisi pystynyt pitämään itsensä pääministerin myöskin tässä niin kuin monarkistisessa Portugalissa 1900-luvun sangen sekavina ja tai suorastaan levottomina vuosia näin vuosikymmeninä. Näin uskon. Mutta sitten toisaalta pitää sekin muuten nostaa esille, että sitten tähän sitten loppui tämä Estado Novo hallintokoneisto, mikä oli vahvasti salasarin muokkaava monin tavoin sitten vuonna 1974. Ja se, kun tässä mainittiin, että se oli näiden vähän niin kuin, tällaisten vähän niin kuin radikaali sosiaalisti upseerien johtava sotilasjuntta, joka sitten 74 eteenpäin hallitsi 2 vuotta Portugalia vallankumouksen jälkeen, niin niiden on hyvin vaikea kuvitella, että toisaalta ehkä sitten, että ehkä jos Portugalista ei olisi tullut 900-luvun puolivälissä suoranaista
ehkä diktatuuria, mutta se oli sangen konservatiivinen valtio ja monarkia instituutiona ei ole samalla tavalla rävettynyt kuin esimerkiksi se rävettyi Italiassa toisen maailmansodan jälkeen, kun siellähän, kun silloin fasistit oli vallassa Italiassa, niin sitten Italia oli samaan aikaan kuningaskunta. Sitten kun Italiassa fasistit teki ennen kaikkea Italian ulkopuolella kaikenlaisia kauheuksia, niin sen takia myöskin monarkia hallintomuotona menetti hyvin, hyvin laajalti kannatustaan, ja eikä Italiasta ole todellakaan tulossa monarkiaa lähivuosina, saatikko vuosikymmeninä. Niin ehkä jos Salazar olisi puolestaan ollut Portugalissa semmoinen, sanotaanko, semmoinen vähän kuin ehkä maltillisemmalla tavalla autoritäärinen pääministeri, niistä ehkä sitten, vaikka olisi sitten tapahtunut tällaista vähän niin kuin neilikkavallankumouksen kaltaista vallankumousta Portugalissa jossain vaiheessa 1900-lukua, niin ehkä sitten tämä monarkia instituutiona olisi voinut säilyäkin Portugalissa. Ihan hyvin, hyvin mahdollista se voisi olla. Ja sitten pitää muistaa, että Espanjassa, Portugalin rajanaapurissahan on sitten, palautettiin monarkia Frankon hallinnon jälkeen, mutta mitä mä olen nyt ymmärtänyt, että vaikka siinä alkuvaiheessa vuodesta 75 jälkeen, niin monarkia koettiin Espanjassa ihan kivaksi jutuksi, oltiin palattu kansanvaltaan ja niin edelleen, mutta sitten nyt tässä viimeisen varsinkin 20 vuoden aikana niin Espanjassa niin monarkia on yhä vähemmän ja vähemmän suosittu hallintomuoto, ja ehkä Portugalissakin saattaisi ja varmasti olisi vastaavanlaisia äänenpainoja monarkiaa kohtaan instituutiona, vaikka siellä olisikin tänäkin päivänä kuningas tai miksei myös kuningatar valtaistuimella. Se on hyvin, hyvin mahdollista se. Joku miettii, että vaikka Portugalin ja Espanjan välillä onkin melko suuriakin eroja yhteiskunnissaan ja on vähän tätä kielimuuria ja niin edelleen, niin kyllä varmasti tällaiset ajatukset olisi ylittänyt valtiollista rajaa, että monarkia on ihan vanha-aikainen hallintojärjestelmä, että halutaan jotain raikkaampaa ja eikä vähän taipuvaisempaa tapaa hallita yhteiskuntaa. Hyvin, hyvin mahdollista se. No. Mutta sitten yksi muuten, kun puhuttiin siitä, että jos tuossa alkuvaiheessa puhuin enemmänkin siitä, että Portugalin lippu edelleen olla tämmöinen sinivalkoinen, jollainen se oli vuosisatojen ajan Portugalin maassa. Ja itse asiassa, kun katsotaan, otetaan esille, että tätä, mutta hienoa, että tuodaan esille Portugalin vanhin lippu vuosilta 1095-1143, niin se musta Suomen lippu. Ja aikanaan TV:ssä näytettiin kerran Anna Abreulle tämä kyseinen Portugalin ensimmäinen lippu, siis ainakin mikä tiedetään olevan vanhin käytössä ollut lippu, niin Abreu, joka on siis puoliksi portugalilainen, siis isänsä puolelta, niin ei ollut koskaan nähnyt tätä Portugalin lippua, niin että jos Portugali olisi tänä päivänä sekä kuningaskunta, että se lippu olisi tuollainen sinivalkoinen, niin yksihän muuten, mikä olisi hyvinkin erilaista Portugalissa, Portugalin kohdalla on tämä urheilu, nimenomaan urheilumaajoukkueiden peliasu, kun se on tänä päivänä no, punavihreä, kun Portugalin lippu on tänä päivänä punavihreä. Niin sitten sellainen ajatus, että
Et sitten vaikka tämä Cristiano Ronaldo kumppaneineen voisi hyvinkin pelata tänä päivänä sinivalkoisissa. No, Ronaldohan on, itse hän on pelannut no ainakin no valkoisissa paljonkin uransa aikana, kun hän siellä Real Madridissa pelasi monta vuotta ja teki monia hienoja maaleja ja sai paljon menestystä aikaa. Niin ja oikein nyt hän, no Portugalillahan on myöskin valkoinen tuonne vieraspaita, mutta sitten nyt tämmöisessä vaihtoehtoisessa Ateenassa, niin kun jos Portugalin lippu olisi sinivalkoinen, niin sitten Portugalin urheilumaajoukkueet olisi sinivalkoisia. Sitten itse asiassa kun mietitään sitä, että otetaan esille Portugalin historiaa, niin olympialaisissa, joka ei kauhean menestyksellinen ole ollutkaan, vain 28 mitalia halki vuosien ja vuosikymmenten yli 100 vuoden ajalta, niin kun ekan kerran Portugali osallistui 1912 kesäkisoihin Tukholmassa, niin jo tuolloinhan oli sitten se tilanne, että Portugalin lippu oli jo tuolloin punavihreä. Että jos kuningaskunta olisi säilynyt vuoden 1910 jälkeenkin ja lippu olisi pysynyt niin sinivalkoisena, niin hyvin jo 1910-luvulla oltaisiin nähty Portugalin sinivalkoinen lippu niin olympialaisten mittelöissä niin Ruotsissa, Belgiassa ja monessa muussakin maassa ja myöskin no, talvikisoissakin. Joo, mutta hyvin. Joo, että ei ole Portugali, ei ole ollut mikään valtava mitalirohmu olympialaisissa. Viime vuonna Tokiossa tuli vain yksi kulta, yksi hopea, kaksi pronssia. Mutta se on, mutta kumminkin niin tuli sitten Portugalille mitä millaista menestystä tahansa talvi ja ennen kaikkea kesäolympialaisissa, niin kun ainakin lippu olisi no, sinivalkoinen olympialaisten mittelöissä. Joo, mutta sitten mainitaan yleisesti tästä Portugalista maana, että vaikka se oli varsinkin Salazarin hallinnon päivinä Länsi-Euroopan köyhin maa, näin vielä bruttokansantuotteen ynnä muu saralla, niin ehkä se saattaisi olla tässä vaihtoehtoisessa aikanassa 1900-luvun puolella, siis 1910-luvun jälkeenkin yksi Euroopan köyhimpiä maita ja nimenomaan läntisen Euroopan köyhin maa, niin ehkä muista, että sitten vuonna 1974 jälkeen Portugalista on tullut Euroopan unioniin kuuluva teollisuusmaa, jollainen siis Portugali on ollut EU:ssa vuodesta 1985 lähtien. Niin se on sitten hyvin, voisi olla hyvinkin samantyyppinen taloudellinen tilanne Portugalissa, mitä siellä itsekin tuli käyttyä pari vuotta sitten pääkaupunki Lissabonissa, mikä on oikein hieno kiva kaupunki Atlantin rannoilla, niin ehkä tänäkin päivänä Portugali voisi olla samalla tavalla ihan semivauras maa, vaikka siellä olisikin kuningas valtaistuimella ja lippu olisi sinivalkoinen. Se on hyvin, hyvin mahdollista se. Ja äsken jo mainitsin tästä Portugalin maajoukkueesta, joka voisikin pelata tänä päivänä hyvinkin sinivalkoisissa, niin no, väreistä riippumatta Portugali voisi olla oikein mainio jalkapallomaa ja Cristiano Ronaldo kumppaneineen pois, kuten tässäkin kuvassa nähdään, niin pokaleita nostella sinivalkoisiin peliasuihin pukeutuneina. Erittäin hyvin mahdollista se. Oh, kyllä, tämmöinen video tällä kertaa. Joo, hyvin mielenkiintoisista maasta tuli puhetta, joka siis nimi juontaa roomalaisten alueesta käyttämästä nimestä Portuscale. Ja se
niin kuin tässä lukee, että se saattaa olla sekoitus latinan ja kreikan kieliä ja tarkoittaa kaunista satamaa. Ja no, Portugalissa on no, kauniita satamia ja no, erikseen no, pelkkiä satamia, ei ehkä niin kauniita, mutta myöskin on kauniita maisemia, ennen kaikkea merimaisemia. Näin se on. Joo. Nyt sitten tuon taas omaan naamamerkkeeni taas esille ja haluan muuten tässä samalla nostaa esille asiaa, asiaa, joka johtuu siitä, että mä olen saanut tässä männäviikolla sai vähän kritiikkiä siitä, että mulla on tämä mun videoitteeni nykyformaatti on vähän semmoinen vähän no heikko tasoisempi kuin vielä noin 1,5 vuotta sitten, vasta tuossa kesällä, no 1,5 vuotta sitten mulla vähän formaatti muuttui. Ja no, ne, jotka on katsonut mun kommenteissa antamieni vastauksia, niin tämä on yksinkertainen selitys, että miksi mulla videot on nykyään tällaisia vähän ruudunjakojuttuja ja puheen sorinaa vähän ajoittaa hieman aavistuksen katkonaista, niin se johtui siitä, että mulla tuossa kesällä meni, viime kesällä meni siis läppäri vaihtoon, ja samalla kun mulla on tämän nykyään tämmöinen Lenovon pienehkö läppäri, niin tässä ei pystynytkaan, ei olekaan tällaista Windows Movie Maker -ohjelmaa, millä mä videoita tein vielä viime kesään asti, nyt tuon menneen neljän vuoden aikana. Sitten mä päätin hetken pohdittua, että mitäs mä nyt teen, ja sitten mä vaan funderasin, että mä nyt vaan otetaan Zoomin ruudunjako käyttöön, ja no, täytyy kyllä myöntää, että ei mun ulosanti aina nyt mitään maailman selkeintä ole ollut, mutta kyllä mä ihan hyvin, ja yleisesti on pärjännyt ihan suhkot hyvin, että jos miettii, että jos mä olisin silloin 4 vuotta, kohta jo 5 vuotta sitten tehnyt silloin videoita tällaisella tyylillä, niin hyvä aika, mitä siitä olisi tullut. Että kyllä tämän viime kesään mennessä on mun niin kuin artikulaatio ehkä jossain määrin parantunut, kun no, toki silloinkin mä tein videoita, joissa mä en itse puhunut mistään käsikirjoituksesta suoraan paperilta, vaan puhun enemmän asiaa tältä omasta pääkopastani, niin kyllä silloin jotenkin oli jo ajoittaa sitä katkonaisuutta, mutta kyllä mä yleisesti silloin pärjäsin ja ihan mukavasti katsojia sain, että no nyt tässä olen huomannut tässä menneen 1,5 vuoden aikana, että katsojamäärät ei ole yleisesti olleet mitään ihan valtavan suuria verrattuna johonkin aiempiin vuosiin, kun muutamilla mun videoilla on jo selvästi yli 1,000 katsojaa, mutta no, voin myöntää, tai voin kertoa, että tässä tämän kuluvan vuoden aikana mun on tarkoitus tehdä videoita sangen mielenkiintoisista, jopa erikoisistakin aiheista, joissa mä yritän ehkä vähän niin kuin palata pikkasen semmoiseen vähän niin kuin vanhaan tyyliin, että kirjoitan Google Driveen käsikirjoituksia ja sen pohjalta luen suoraan, ja se voi ehkä jopa toimiakin, kun se aiempina vuosina toimi oikein hyvin, ja no, sellaisia videoita nyt ei ole ainakaan nyt heti ensi viikolla tulossa, ja no, vaikka se kritiikki, mitä mulle on tullut, oli ihan no, ymmärrettävää, niin on kyllä tällaisessa tyylissä ihan omat plussansakin, että se on, että en mä tällaisia videoita tekisi, ellei mä vahvasti usko siihen, että näin kannattaa toimia, kun tämmöinen tapa, vaikka tällainen videointeko, niin on ehkä joku voisi kritisoida vähän tämmöinen liian helppo tapa tehdä videoita, niin no ensinnäkin, niin mä en ole mikään tietokoneiden käytön suurmestari,
en mikään Cristiano Ronaldon, mikään tietokoneen käytön Cristiano Ronaldo todellakaan. Ja lisäksi mä oon huomannut, että tämän ruudunjaon avulla pystyy tekemään semmoisia videoita, joita olisi hankala tehdä sellatti, että laittaa kuvaa kuvan perään ja selostaa niiden tahtiin asiaa. Että just nämä alkupuolesta, tuossa vähän aikaa sitten julkaisemaan, niin toi Neuvostosuomi-video, mikä pohjautui tuohon Seppo Westerlundin kirjoittamaan tekstiin hieman yli parinkymmenen vuoden takaa, niin se olisi ollut paljon hankalampaa tehdä. Niin se on tullut mun vanhalla tyylillä, että otetaan kuvan perään muuvipeikkarille ja sitten selostetaan niiden tahtiin asiaa käsikirjoituksen pohjalta, niin tämän Zoomin kautta, niin tämä on jossain määrin jopa suorastaan mullistanut mun videoiden tekemisen tyyliä. Joo, mutta ja lisäksi kun sanoin, että etten ole mikään videoiden käytön, mikään Cristiano Ronaldo, niin kyllä mä uskon, että mullakin on tämän tubettamisen kautta videoiden ylipäätään tietokoneiden käytön vähän niin kuin käytön taso parantunut ja tälleen tätä kautta, niin ehkä nyt sitten voisin ehkä yrittää jatkossakin niin tehdä yhä tasokkaampia videoita. Ja lisäksi mä voisinkin sanoa, että oikeastaan senkin, että en mä näitä videoita ehkä niinkään tee, että mä haluaisin osoittaa, että kuinka hyvä videoiden tekijä mä teknisesti olen. Teimme niitä sitten Zoomin ruudunjaon tai Windows Movie Makerin avulla, että kuvaa kuvan perään ja niiden tahtiin selostetaan, vaan mä teen tätä kanavaa myöskin sen takia, että olen ylläpitänyt kohta 5 vuotta sen takia, että tämä, koko tämä genre, vaihtoehtoinen historia on niin tavattoman mielenkiintoinen ja erittäin sisältörikas juttu. Että juuri tämän kautta olen koittanut nimenomaan ihan tarkoituksellakin tehdä suomen kielellä, en siis englanniksi näitä videoita, koska tämä genre on, vaikka mitä mä olen menneen kohta 5 vuoden aikana huomannut, että yhä enemmän tämä on saanut huomiota Suomen medioissa ja porukat tietää Suomessa suurin piirtein jo ainakin jossain määrin, mitä tämä vaihtoehtoinen historia on, niin mä ajattelin, että ei niinkään se tekninen sisältö, vaan sen vähän kuin asian sisältö, että sen kautta mä saan sitten, kun mä näitä videoita teen, vaikka formaatista riippumatta, oli ne sitten ruudun avulla tai millä tavalla hyvänsä, tai vaikkapa kuunnelman työstämisen kautta, niin tämä formaatti tai tämä genre, vaihtoehtoinen historia on se juttu, ei se niinkään se tekninen osaaminen. Joo, mutta oli miten oli, niin tämä oli oikein mielenkiintoinen video, oli loppuun työstellä, että alus tällaista asiaa Portugalin maasta, oikein mielenkiintoisista sellaisesta, ja sitten lisäksi vielä henkilökohtaisempaa matskua, ja enemmän tähän kanavaan liittyvää matskua, tai tulevaisuuteen liittyen ennen kaikkea. Ja että sitten yhdessä lähiaikoina on videota jälleen kerran luvassa ja koitan työstellä niitä kunnan kerkeen, kun tässä 2 viikon päästä on jo sitten talviolympialaiset käynnissä Kiinan maassa, että koitan kerätä niitä laittelemaan ja sen vuoden voi myöskin paljastella, että myöskin aikajana useampaa pohditaan podcast-henkiseen sarjaan on jatkoa luvassa tässä jo vielä tämän kuukauden aikana. Että hyvin sisältörikkaita juttuja on luvassa. Joo, ja
Jos muuten mietitte, että onko, kun tässä videossa puhuin tuosta Portugalista, että onko Portugali mukana talviolympialaisissa, niin kyllä se äsken tuossa tarkasti, niin Wikipediasta nopeasti, niin kyllä Portugali siellä on kolmen hengen joukkueella, mutta ei välttämättä mitalia ole tulossa, kun ei Portugali ennenkään ole talviolympialaisissa mitalia voittanut. Ei ole Portugali oikein talviurheilumaa juurikaan. Espanja on pikkasen enemmän, kun on alppihiihdossa joskus pärjännyt hyvinkin kivasti. Mutta anyway, niin tuli mitä tuli lähiviikkoina ja kuukausina, niin monenlaista mielenkiintoista on luvassa. Ja sori hirveästi, jos mä tätä toistellut tätä litaniaa jo ties kuinka moneen kertaan, mutta haluan pitää vähän niin kuin fiilistä yllä, että kannattaa pysyä niin sanotusti onlineissa, kun mä uutta materiaalista julkaisen sitten, kun vaan kerkeän. Joo. Mutta kiitoksia oikein paljon tästä ja tupetellaan siis lähiaikoina lisää oikein, oikein kivasti. Moikka, moi vielä kerran moi teille kaikille ja pitäkää ittenne kondiksessa. Hei hei, hei hei, hei hei, hei. Näin.